MC Reedsin studiolle on tänään tassutellut, niin kuin kirjan kannessakin, Armi Temmes ja Liisa Välikangas. Ja nyt mun pitää olla hirveän tarkkana, että onko se niin, että se on Aalto-yliopiston Helsingin kauppakorkeakoulu. Väärin meni. Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulu. Ah, no joo, no niin, niinpä niin. Mutta huomaatte, että Aalto on vielä vähän hakusessa. Mutta molemmat kirjan kirjailijat on tietysti tohtoreita ja kirja on nimeltään Strateginen ajautuminen. Eli paitsi että olette tassutellut, niin te olette nyt ajautunut myöskin MC Reedsin studiolle. Tervetuloa. Kiitos. Kertokaa nyt vähän, että miten strateginen ajautuminen on syntynyt? No jos mä aloitan, Armin, jatka sä. Eli tämä ajatus tästä strategisesta ajautumisesta, joka tosin silloin ei vielä ollut nimeltään strateginen ajautuminen, alkoi tällaisesta työpajasta, jossa sekä liikkeenjohtajia että julkisen elämän johtajia kerääntyi yhteen keskustelemaan globaalin liikkeenjohdon haasteista. Ja tämä ajatus siitä, että joskus yrityksissä ja miksei julkisissa organisaatioissakin joudutaan tilanteeseen, johon ei olla aiottu ja jota ei ole nähty etukäteen. Joskus tämä tilanne voi tietenkin olla hyvin onnekas sattuma, mutta usein se on tilanne, josta pois pääsy, se on vähän sellainen umpikuja, on hankalaa tai hyvin kallista. Ja lähdimme tätä ilmiötä tutkimaan Armin kanssa varmaankin 3 vuotta sitten, eikö niin? Näin on. Ja pitikö tästä tulla kirja silloin ollenkaan? Vai oliko se niin kuin, oliko jo silloin niin kuin näköpiirissä, että tästä tulee kirja? Ei silloin ollut näköpiirissä montaa muutakaan asiaa. Kirja on varmaan tämmöinen strategisen ajautumisen tulos. Mutta tuntui hyvältä tehdä kirja siitä, koska tämä meidän tutkimus on Tekesin rahoittamaa ja siinähän pyritään asioiden soveltamiseen ja sitä kautta tuntui hyvältä tehdä jonkinlaisia muitakin julkaisuja kuin tämmöistä puhtaasti akateemista julkaisua ja tähdätä pikkusen laveammalle markkinalle ja käyttäjäjoukkojen keskelle. Koska te jaatte tavallaan myöskin lukijoiden kanssa hyvin selkeästi niitä haastatteluja, joita te olette tehneet ja niitä pienryhmiä, joissa itsekin on päässyt olemaan mukana, jossa on milloin puhuttu sitten commitment creepistä tai mä olin sinänsä niin kuin, mun mielestä tämä strateginen ajautuminen oli hyvä nimi sille työlle, missä mäkin olen ollut vähän mukana ja teillä tietysti paljon pidempi työ. Olisiko tämä niin kuin, mä vähän mietin sitä, että miten ajautuminen nyt on sitten niin kuin strategista, että olisiko tämä nyt sitten niin kuin, pitääkö sen olla aina strategista vai onko se vaan ajautumista? No se ehkä se sana strateginen tuli siitä, että kaikenlaisia ajautumisiahan tapahtuu koko ajan, että elämä on tällaista pientä ajautumista. Joudutaan tilanteisiin vaikkapa nyt naimisiin jonkun henkilön kanssa, jota ei välttämättä ennakoitu ainakaan silloin, kun oltiin 15, mutta näin siinä vaan ikään kuin elämä eteni näin. Mutta strateginen indikoi sitä, että sillä umpikujalla, sillä ajautumispisteellä on tämmöinen tärkeä merkitys yrityksen tulevaisuuden mahdollisuuksien kautta. Eli että se on strategista niistä seuraamuksiltaan, ei niinkään, että se välttämättä on tehty itse asiassa juuri päinvastoin, että se ajautuminen ei ole tällaista strategisia valintoja, vaan että sen seuraukset, sen umpikujan seuraukset, ajautumisen seuraukset ovat sitten strategisia merkitykseltään, eli siis tärkeitä. Onko tämä nyt positiivinen vai negatiivinen kirja? Se on kirja, jossa kuvataan ikäviäkin mahdollisuuksia, mutta myös mahdollisuuksia välttää niitä. Mutta se pyrkii olemaan osoittelematta sormella päätöksentekijöitä, koska aivan liian usein ajatellaan ja kuvataan talouslehdistössäkin, että firmojen kurjat tilanteet johtuu siitä, että sen ykkösnokkamies sattuu olemaan tyhmä. Ja se on aivan liian ohut ja aivan liian vajaa selitys tämmöisille asioille, jotka tapahtuu organisaatiossa, jossa kasautuu pieniä asioita. Ehkä on tärkeää sanoa, että me yritämme suhtautua tähän johtamisen haasteeseen hyvin empaattisesti, että johtaminen on hyvin vaikea ja vaativa, haasteellinen asia. Ja se, että ymmärtää tämmöistä ilmiötä kuin miten ajautumista voi vähän itsessään tapahtua, niin auttaa jo sitä vastaan taistelemaan. Se on ikään kuin meidän tavoite positiivisessa mielessä kirjoittaa tämä kirja, jossa sitä ilmiötä kuvataan aika yksityiskohtaisesti, esimerkiksi sen kautta, että
mihin kiinnitetään huomiota päätöksenteossa tai mihin sitten ei kiinnitetä huomiota ja mitä ne on ne semmoiset dynamiikat tämmöisen ajautumisen takana. Onko yrityksessä esimerkiksi henkilöitä, jotka uskaltavat kysyä kysymyksiä, joita ei välttämättä ole agendalla, kun tämmöinen johtotiimi kokoontuu esimerkiksi. Mites tämä kirja nyt sitten jalkautuu tai ajautuu eteenpäin? Mitä nyt tapahtuu? Tietysti ihmiset menee kauppaan ja ostaa ja perehtyy. Aiotte sitten opettaa, kirjoittaa lisää, tutkia lisää. Mitä on niin kuin ajatukset? Tämähän ei sinänsä tarvitsekaan olla niin kuin irrallinen niin kuin muusta tutkimuksesta. Niin, meillä on yksi tämmöinen akateeminen artikkeli työn alla. Tätä on esitetty erinäköisissä akateemisissa konferensseissa. Sitä viedään eteenpäin, varmasti sitä ajattelua. Ja sitten varmasti kumpikin omalta osaltamme jatkamme tämmöistä liikkeenjohdon tutkimuksen ja myös opettamisen konsultoinnin matkaa. Mites, tämä oli teidän ensimmäinen yhteinen kirja, eikö niin? Kyllä. Niin minkälainen ajautumisprosessi tämä nyt sitten tämä oli? Kirjan kirjoittaminen oli hyvin kiinnostava prosessi. Se oli oikein hauskaa. Joskus olen sanonut, että liian kovin monta vuotta tällä välillä kirjoitin A4-kuja herroille, jolloin kustantajan ensimmäinen kommentti on, että teksti on hiukan liian tiivistä. Mutta sitten se lähti siitä hiljalleen laventumaan. Ja tuntuu hyvältä välillä kirjoittaa tämmöistä tarinallisempaa tekstiä. Se, mikä minusta tässä on hyvin hauska tässä kirjassa, on tämmöinen kieli, mitä olemme kehittäneet tässä 3 vuoden prosessissa, että siellä puhutaan huomiopöntöistä ja lottokoneista ja strategia-automaateista ja niin kuin kielestä, joka on aika erilaista kuin semmoinen tavallisesti käytettävä strategiakieli, että puhutaan tavoitteista ja toteuttamisesta ja mittaamisesta ja tämmöisestä, että ikään kuin myös sillä kielen käytöllä yritämme laajentaa ja laventaa sitä ajattelumaailmaa, joka strategiapäätöksissä ihan yrityksen arkipäivässäkin on. Täällä on sitaatteja toisestakin Temmeksestä. Niin kukas hän on? Kalle oli appiukkoni. Okay. Hän on jo päässyt pois 10 vuotta sitten ja hän oli ilmailualan viranomaisena ja mietti paljon johtamista. Ne jutut on kirjoitettu vanhoilla päivillä ja hän on niitä semmoisena monistepinona antanut ja kutsunut niitä rosvojutuiksi. Ja niissä oli muutamia semmoisia hyvin käytännöllisiä asioita, jotka tuntui kolahtavan tähän asiayhteyteen. Joo, ne maustoi tätä kirjaa hauskasti. Se, missä tämä kirja on mun mielestä, kun näitä kirjoja nyt paljon lukee, hyvä on se, että tämä on loppujen lopuksi aika kompakti. Tämä on niinku semmoinen niinku ympyrä, niinku menee ja sulkeutuu. Tämä on sillä tavalla niinku ihan oikeasti tästä saa nyt tietynlaisen otteen käsitteestä, kutsutaanko sitä nyt sitten strategisesti ajautumiseksi vaikka. Että siitä niinku onnittelut. Samoin mielestäni jo kannesta lähtien, niin tämä lähtee kivasti nämä askellukset siinä vie eteenpäin. Ja ne workshopitkin, joissa sai olla mukana, niin sellaistahan se oli niinku askel tonne ja askel tänne ja mentiin eteenpäin. Et mä toivon, että ihmiset tämän kirjan löytää kirjakaupasta. Toivottavasti kuulemme teitä molempia erinäköisissä luennoissa sen tiimoilta, että mitä keskustelua tämä herättää. Että kiitoksia Armi, kiitoksia Liisa. Kiitos Matti, kontaktiivisesti tähän kirjaan myös. Täältä löytyy tietysti tärkeä T-pussijuttu, jossa muistan, kun Armille sen kirjoitti, tai Armi sitä pyysi ja sen kirjoitin, niin vähän ehkä viitaten siihen, että on herroille A4 kirjoitettu, niin sinulta tuli, että saisiko tämän selkokielisesti pilkutettuna, mutta se on pieni nyanssi. Mutta hauska VSOU Proon kustantama kirja strategisesta ajautumisesta, Armi Temmes, Liisa Välikangas, löytyy syksyllä 2010 kirjakaupoista. Kiitoksia. Kiitos.